toimii toi nappula. Kun ajatellaan sitä, että mistä tässä on kysymys, niin me ollaan itse asiassa vähän tämmöisessä takaisin ala-asteelle tyylisessä asetelmassa, että sellaisia asioita, joita minun 11-vuotias tyttäreni opiskelee tuolla ala-asteen vitosella, me tässä nyt tarkastellaan astetta syvemmin. Ja kyse on siitä, että tätä maailman taloutta täällä elävässä luonnossa pyörittää aurinkoenergia. Minäpä otan minun hienon vihreän nuoleni tuolta. Mikäs nyt on? Nyt se tuli näkyviin. Eli täällähän tämä vihreä nuoli minulla sitten toimii osoittimena. Aurinko täällä möllöttää hienosti. Ja kun me täällä mellastamme täällä maailmassa, niin se perustuu siihen, että me olemme, että tänne elävän luonnon pariin auringon säteilyenergiaa on varastoitu meille käyttökelpoisessa muodossa sokereina. Ja kun me käydään ruokatunnilla, niin kyse on siitä, että tätä auringon voimaa käydään popsimassa ja sen avulla me täällä sitten ilkamoidaan. Ja nythän auringon säteilyenergiaa sitovat pääasiassa kasvit, mutta kyllä siihen sitten pystyvät jotkut yksisoluiset levätkin ja yhteyttävät protoktistot. Ja sitten yksi merkittävä ryhmä muuten on noin sinilevät, eli sinibakteerit. Nehän on sillä lailla hauskoja vesseleitä, että ne osaavat yhteyttää, ja sinibakteerit osaa sen lisäksi myöskin sitten vielä sitoa ilmasta tyyppejä. Että ne on varsinaisia moniosaajia. Mutta tähän meidän omaan niin kuin ravintoketjuumme se etupäässä sokeri tulee sitten tuolta syödyn ravinnon mukana kasveista. Ja tässä oikealla on esimerkkinä nyt sitten tällainen toisenvarainen eliö, hämähäkkieläin, joka sokereita saa tietenkin niin, että hämähäkki syö hyönteisiä, jotka puolestaan ovat syöneet sitten kasveja, ja sieltä ne sokerit tulevat sitten hämähäkkiin tämmöisen yhden väliportaan kautta. Siinä on siis hyvä esimerkki ravintoketjusta. No se prosessi, missä auringon säteilyenergiaa sidotaan, on nimeltään yhteyttäminen. Ja sitten se prosessi, joka meidän elimistössä hoituu, on nimeltään soluhengitys. Mutta nyt tämä soluhengitys on sillä tavalla hauska prosessi, että se kuuluu myöskin kasvien taitoihin. Kasvit ovat siis sillain moniosaajia, että ne sekä yhteyttävät että soluhengittävät. Ja siksi ne onkin sitten kaikin puolin omavaraisia. Mutta me kun ei osata yhteyttää, niin me joudumme tyytymään tämmöiseen soluhengittämiseen. Ja kasvit hoitaa sitten meille tämän ruoan jakelun. Kun kasvit yhteyttävät, niin ne imevät juurillaan vettä maasta. Ja sitten kasvien lehdissä on pieniä ilmarakoja, joiden kautta ne ottavat kaasumaista hiilidioksidia ilmakehästä. Ja hiilidioksidihan on kuuluisin kasvihuonekaasu. Ja kun huolehditaan siitä, että maapallolla on runsaasti kasvipeitettä, erityisesti metsiä, niin silloin voidaan sitten vähän saada tätä ilmakehän kasvihuonekaasupitoisuuttakin laskemaan. Ja näistä kahdesta aineksesta kasvit sitten tekevät sokeria ja siinä syntyy myöskin sitten happea. Ja meidän soluhengityksessämme me tarvitsemme happea sitten siihen, että saadaan nämä sokerit hyödynnettyä. Tuleeko teille tästä kaavakuvasta jotain ajatuksia tai kysymyksiä mieleenne? Kysy vaan Melina. Aha, ei ollut kysyttävää. Selvä. No sitten siellä kirjallisissa materiaaleissa on juuri tähän ravintoketjuissa siirtyvään energiamäärään liittyviä peruskäsitteitä. Ja näitä mä en käy nyt tässä lävitse. Olennaista on kuitenkin se, että kun
kasvit sitovat auringon energiaa, niin niihin varastoituu siitä aika iso osa, suurin piirtein 1/3 silloin, kun on hyvät kasvuolosuhteet. Ja vain 70% siitä haaskautuu taivaan tuuliin sitten kasvien omaan elämään. Ja tästä 30% sitten me voimme, se on se määrä, mikä ilmenee kasvien kasvuna, ja sitä me voidaan sitten popsia. Mutta me ollaan paljon tehottomampia energiankäyttäjiä kuin kasvit sillä tavalla, että kun me syödään jotakin, niin ihmisen kyseessä ollen siitä 99% haihtuu ihan taivaan tuuliin siitä syödystä ravinnosta, luojan kiitos. Ja vain 1% varastoituu sitten tänne keskivartaloon, jota taputtelen täällä pöydän alla. Mutta keskimäärin eläinkunnassa niin tämä asetelma on semmoinen, että noin 10% sitä syödystä ravinnosta sitten ilmenee eläinten omana kasvuna. Ja taas se on petojen käytettävissä sitten seuraavassa vaiheessa. Ja siellä tämä samanlainen tämmöinen aika tehoton energian eteneminen ravintoketjussa jatkuu. Ja nyt tämä kyseinen asia on sitten selitys siihen, minkä takia nälkäongelman ratkaisemisessa voisi olla ihan fiksua siirtyä siihen, että me syötäisiin kasvisravintoa enemmän kuin eläinravintoa, koska silloin tietyn kokoinen maapinta-ala riittää ylläpitämään isomman määrän ihmisiä kuin että jos se ensin syötetään se kaikki kasvimassa vaikka naudoille ja me syödään sitten vasta niitä nautoja, niin silloin siinä on yksi porras lisää ja se kaikkein tehottomin porukka siinä sitten ovat ne naudat ja me. Mutta tämä on semmoinen taulukko, joka voi olla ihan hyvä teidän kyllä katsoa läpi. Mutta nyt mennään sitten tähän varsinaiseen aiheeseemme. Kun äsken tuossa oli kukka- ja hämähäkkieläin, niin oikeasti näitä kahta prosessia, yhteyttämistä ja soluhengitystä hoitaa näissä kasvisoluissa pienen pienet soluelimet, joista käytetään nimitystä viherhiukkanen. Ja samalla tavalla tuolla eläinsoluissa soluelimet, joiden nimi on mitokondrio. Ja nämä kumpikin soluelin on oikeasti bakteerin kokoisia, ihan hirveän pieniä elimiä. Ja noi kasvisolut ovat ihan tupaten täynnä viherhiukkasia, ja kasvisoluissa on myös kovin paljon mitokondrioita. Ja sitten meidän soluista taas noin viherhiukkaset puuttuvat. Meillä on näitä mitokondrionimisiä pieniä soluelimiä ihan kamalasti. Ja teidän ehkä kannattaa kirjasta katsoa sieltä kirjan alkupuolelta. Enpä ole varma, onko siellä. Mutta katsotte jonkun kaavakuvan solun rakenteesta, niin siellä sitten näkyy näitä mitokondrioita ja viherhiukkasiakin niissä solun rakennekuvissa. Kumpikin näistä pienistä energiatalouden soluelimistä sisältää ulkokalvon, jonka mä oon tähän pannut tähän viherhiukkaseen vähän paksummalla viivalla. Ja sitten siellä on sisäkalvo. Ja viherhiukkaisessa tämä sisäkalvo on rypyttynyt tällaisiksi pienen pieniksi soikeiksi pusseiksi. Ja mitokondriossa puolestaan on kanssa ulkokalvo, mutta sen sisäkalvo on vähän niin kuin joku ryppyinen muovipussi. Yksinkertaisempi rakenteeltaan. No, mitokondrion osista käytetään sitten tällaisia nimityksiä, että siellä on tuo ulkokalvo ja sisäkalvo. Kun sisäkalvossa on näitä tämmöisiä ryppyjä, niin niistä käytetään nimitystä krista tai poimu. Ja sitten ihan ydin täällä mitokondriossa on nimeltään matriksi ja sitten puhutaan kalvojen välitilasta. Viherhiukkasen rakenteessakin on sitten omia nimityksiä näille. Äsken jo mainitsinkin, että tässä on ulko- ja sisäkalvo. Ja nyt nämä tällaiset soikean pussin muotoiset osastot, niin nämä ovat nimeltään
tylakoidi kalvoja. Ja kun niitä on tällainen pinossa isompi määrä, niin puhutaan kalvostosta, eli graanasta. Ja sitten tuollaisen kalvopussin sisäpuoli on nimeltään tylakoiditila. Ja sitten tämä varsinainen viherhiukkasen pääontelo tuolla sisällä, niin se on nimeltään se strooma. Tässä aina sanon, että kaikki tiet vievät stroomaan. Jostakin syystä täällä on tämmöiset diat tässä nyt vähän oudossa paikassa. Minäpäs kurkkailen vähän eteenpäin tätä asetelmaa. Otetaanpas takaisinpäin. Kun energiataloutta ajatellaan, niin se liittyy solun työkalujen eli proteiinien toimintaan. Kun aikaisemmin geenien toiminnan olette toivon mukaan jollakin tavalla saaneet itsellenne selväksi, on tullut esille se, että proteiinit ovat niitä solun osia, jotka tekevät töitä, solun työkaluja. Ja työkalut tarvitsevat käyttövoimaa. Auringon energia, kun maapallolle varastoidaan sokereina, niin tämä sokeri sellaisenaan on kyllä hyvä energiavarasto, mutta se ei kelpaa noille työkaluille, vaan sokereiden avulla mitokondrioissa valmistetaan ainetta nimeltä ATP. Ja ATP on sitten se energiakäteinen, jota ainoastaan nuo meidän proteiinit pystyvät hyödyntämään. ATP on siinä mielessä nimenomaan energiakäteistä, että se hajoaa ihan itsestään jo 20 sekunnissa. Mutta sokerimolekyylit taas on hirveän kestäviä auringon energiavarastoja. Teilläkin kesämökillä varmaan on jotakin vanhoja sokeripusseja, jotka on kesät talvet siellä sulannut ja välillä aina kuivunut ja hirmuinen klimppi sokeria, mutta itse se sokerimolekyylisisältö sieltä ei mihinkään häviä. Ja nyt kun me tätä energiatalouden kuviota tarkastellaan, niin erotuksena tuohon ala-asteen näkökulmaan, jossa vain happi, sokeri, vesi ja hiilidioksidi on olennaisia, meillä nyt onkin varsinaisena tarkastelun kohteena se, miten tämä ATP liittyy sitten proteiinien toimintaan ja erityisesti se, että kuinka tuota ATPtä oikein tuotetaan. Tästä kuvasta näkyy, että sekä mitokondrio että viherhiukkanen molemmat osaavat tuon ATPn tuottamisen. Tässä kuitenkin käy niin, että viherhiukkanen itse kuluttaa kaiken tuottamansa ATP:n. Se ei ole siis mikään solun hyväntekijä ATP-näkökulmasta. Mitokondrio sen sijaan kaiken aikaa pulputtaa ATP:tä ulkopuolelleen solun sisätilaan, ja sieltä sitä sitten proteiinit voivat napata oman tarpeensa mukaan kaiken aikaa. Nyt ihan ensimmäiseksi me katsotaan, että minkälainen molekyyli tämä ATP on. Tämähän on pikkasen tällainen molekyylibiologinen tämä BIOSA 2-kurssi. Ja kun te geenien toimintaa opiskelitte, niin siellä havaitsitte, että lähetti-RNA-molekyyli ja siirtäjä-RNA koostuvat nukleotideista. Ja nyt tämä energiakäteinenkin on sitten nukleotidirakenteinen molekyyli. Tässä on tuo ATP tällaisena kaavamaisena laatikkomallina. Ja tilanne on se, että ATP-molekyylissä on RNA-nukleotidi tämmöisenä niin kuin runkorakenteena. Olen tähän vasemmalle merkinnyt, että RNA:n adeniniemäksellä varustettu nukleotidi. Siinä on siis riboosisokeri, yksi fosfaatti ja adeniniemäs. Ja kun tähän jatkoksi pistetään yksi lisäfosfaatti
niin silloin syntyy molekyyli nimeltä ADP, hienolta nimeltään adenosiini difosfaatti. Ja kun sitten sen fosfaatin perään vielä pistetään kolmas fosfaatti kiinni, niin silloin meillä on tuloksena tuo energiakäteinen, eli ATP. No kun sitten ajatellaan tätä ATP-molekyyliä, niin kun tässä kerran on tällainen RNA-nukleotidirunko, niin tämä kyllä ihan mukavasti kelpaa siellä solussa vaikkapa RNA-rakenneosaksi. Mutta yhtä lailla sitten se on tämmöinen monikäyttömolekyyli, jota solu käyttää energian lähteenään. Oikeasti kun ATPtä käytetään tuolla proteiinien toiminnassa, niin siinä käy sillä tavalla, että tästä adenosiinitrifosfaatista, eli tästä kolmen fosfaatin ketjusta, tämä ulommaisin fosfaatti irtoaa. Ja kun tämä uloin fosfaatti irtoaa, niin silloin se ATP sitten on hajonnut. Mutta kaikeksi onneksi näistä hajoamistuotteista soluissa yritetään sitten aina mahdollisimman tarkasti saada uudelleen tehtyä ATPtä. Että on eräänlaista semmoista tehokierrättämistä, että aina kun tämmöinen ATP-molekyyli hajoaa proteiinien tehdessä hommiaan, niin sitten se uusio käytetään uuden ATP:n raaka-aineeksi. Ja tästä on muutama tällainen esimerkki tässä seuraavassa kuvassa, että mihin kaikkeen tuolla soluissa ATP:tä kuluu. Tällä on aina vasemmassa laidassa tuolla ehjää ATP:tä, ja ihan täällä kuvan alareunassa näkyy, että mitokondrioista tätä ATP:tä tulee ATP:n hajoamistuotteista, jotka näkyy täällä oikealla. Täällä on siis tämmöinen adenosiinidifosfaatti. Katsotaan vielä. Eli tämä tämmöinen tyviosa, jossa on kaksi fosfaattia kiinni. Ja sitten ADP lisäksi on yksi irrallinen fosfaatti, jonka mä olen tähän ympyröinyt, että se näkyy hyvin. Ja nämä on ATP:n hajoamistuotteet. Eli vasemmalla on ehjää ATP:tä, oikealla ATP-hajoamistuotteet, ja nämä hajoamistuotteet aina sitten mitokondrioihin viedään, ja siellä tehdään uutta ehjää ATP:tä. Ja nyt tässä keskellä on sitten kolme eri tapaa, johon ATP:tä soluissa kuluu. Ylimpänä on tällainen esimerkki kuin aineiden kuljetus. Ja mä olen tähän ylös merkinnyt tällaisella mustalla poikkiviivalla nyt solun ulkokalvon. Ja leikitään, että tämä soikea valkoinen pallukka olisi sellainen pumppuproteiini, joita tuolla solun ulkokalvolla on. Ja sitten täällä olisi joku pieni hitunen, joka pitäisi solusta pumpata vaikka ulos. Tällainen pumppuproteiini ei pysty pumppaamaan mitään, ellei se tällaisesta ehjästä ATP-molekyylistä saa ensin yhtä tällaista fosfaattiryhmää. Ja se kiinnittyy ihan konkreettisesti joihinkin aminohappoihin näissä proteiineissa. Siellä on joku tietty aminohappo, jonka sivuketjusta löytyy sellainen paikka, mihin tällaiset fosfaattiryhmät napsahtaa kiinni, kun ehjää ATP:tä on siinä lähiympäristössä. Ja se tarkoittaa, että tämä proteiini on ladattu. Nyt se on energeettisesti vinhassa mielentilassa, ja se pystyy tekemään yhden pumppausliikkeen. Nyt täällä oikealla sitten näkyy, että tämä pumppaa tuolta solusta tuon yhden hitusen ulos, mutta samalla hetkellä, kun se sen sieltä ulos pumppaa, toi fosfaattiryhmä irtautuu tästä proteiinista, tämä nuoli näyttää, että se on lähtenyt irti, ja sen jälkeen tämä proteiini on hetken aikaa ihan halvaantuneena, kunnes sitten taas jostakin mitokondrioista pursuaa ehjää ATP:tä siihen lähelle, ja se voi se proteiini taas saada tällaisen fosfaattiryhmän haltuunsa. Tuleeko tästä ylimmästä esimerkistä teille mieleen jotakin kysymistä? Tai vaikka noista aikaisemmista asioista? Mites Tuula?
Mä pikkasen monisanaisesti tässä olen jaaritellut, että mä koitan hiukan ehkä tiivistää. No niin, ihan. Tämä vaatii aina oman kypsyttelynsä. Tässä keskeistä on siis se, että aina kun solussa tehdään töitä, niin ehjä ATP hajoaa ADP:ksi ja P:ksi, ja näistä hajoamistuotteista saadaan tehtyä uutta ATP:tä. Se on tässä oikeastaan se keskeisin pointti. Keskellä on toinen tällainen tyypillinen esimerkki, johon ATP:tä soluissa kuluu, ja se on liikkuminen. Jos ajatellaan vaikka lihaksissa olevia supistumiskykyisiä säikeitä, niin tämä musta palkki voisi olla tässä lihaksen säie. Ja se supistuu, jos ATP:tä on tarjolla niin, että siihen säikeeseen saadaan kiinni fosfaattiryhmä. Se on siis jälleen proteiini, eli jonkunlainen aminohappoketju, ja siellä on jossain aminoapossa sivuketjussa, siinä mekossa, sellainen paikka, johon sitten tämä fosfaattiryhmä aina sopii kiinni. Ja nyt tämä pystyy tekemään tällaisen pienen supistumisliikkeen. Tuossa se supistuu, mutta samalla hetkellä kun se pikkasen nytkähtää, niin se fosfaatti irtoaa. Ja näin lihas on vähän supistunut, mutta ATP:tä hajosi. Yksi molekyyli hajosi tähän pieneen liikkeeseen. No sitten kolmas tällainen tyyppiesimerkki, joka meillä tulee tuossa viherhiukkasen toiminnassa hyvin olennaisesti esille, on se, että kun rakennetaan pienemmistä molekyyleistä, molekyyli A:sta ja B:stä, pitempi kokonaisuus, tämmöinen AB, niin jompaan kumpaan molekyyliin vähintään pitää saada fosfaattiryhmä, ja tämä fosfaattiryhmä antaa sidosenergiaa sitten tähän kahden molekyylin yhdistymiseen, ja samalla kun ne napsattaa kiinni toisiinsa, niin sieltä irtautuu sitten toi fosfaatti. Kemiallinen työ. Tämä on kolmas esimerkki. Ja nyt seuraavaksi sitten niin ruvetaan vähän pohtimaan, että millä tavalla tuota ATP:tä oikein valmistetaan. Ja siinä asiassa nyt sitten niin noi vetyatomit keskeisessä roolissa. Mulla ei tässä nyt ole vetyatomin rakennetta erikseen teille esittää, mutta silloin kun geenien toiminnasta oli puhetta, niin tuli esille se seikka, että vetyatomi, eli H, on maailmankaikkeuden yksinkertaisin alkuaine. Siinä on atomiytimessä yksi protoni, ja sitä protonia kiertää yksi elektroni. Se vetyatomin ydin on tapana merkitä H-plussalla, koska se ydin eli protoni on positiivisesti varautunut, ja elektronia merkitään sitten E-miinuksella, joka näkyy tässä nyt nuolen osoittamassa paikassa. ATP:tä tuotetaan tuolla soluissa sillä tavalla, että mitokondrioiden ja viherhiukkasten sisäkalvolla on proteiineista koostuvia ATP-tuotantolinjoja. Ja nyt kun meillä oli tuossa aikaisemmin puhetta tuosta mitokondrio- ja viherhiukkasen sisäkalvosta, niin voitaisiin ottaa lähikuva vaikka tällaisen viherhiukkasen sisäkalvolla tuosta kohdasta, tuosta alareunasta vaikka tuosta, ja katsoa, että minkälainen tämä on tämä alareuna, tämä sisäkalvo tuosta kohdasta hienorakenteelta. Ja katsottiinpa näitä sisäkalvon linssirakenteita tai tämmöisiä pussukoita mistä vaan, niin kaikkialla löytyy tuollaisia samanlaisia koneistoja, joissa ATP:tä rakennetaan. Ja siihen koneistoon kuuluu nyt kaksi tällaista proteiinien porukkaa. Tässä nyt on ikään kuin toi viherhiukkasen tai yhtä lailla mitokondrion sisäkalvo tässä menee näin vaakasuorassa, ja siihen on uponneena
proteiineja, joista käytetään nimitystä elektronin siirtäjä. Nämä soikeilla merkityt pampulat on nyt sellaisia proteiineja, joita tuolla on viherhiukkasen tai mitokondrion sisäkalvossa hirmuinen määrä. Ja aina neljän tällaisen elektronin siirtäjän jälkeen siellä on yksi tällainen vähän pulloa muistuttava proteiini nimeltä ATP-syntaasi tai ATP-syntehtaasi. Ja sehän suomennettuna tarkoittaa ATP:n rakentaja. No kun me jo äsken tuossa katsottiin noita edellisiä kaavakuvia, niin siellähän tuli esille, että tätä ehjää ATP:tä rakennetaan ATP:n hajoamistuotteista tässä vasemmalla. Ja tietenkin alun perin nämä hajoamistuotteet ovat maaperässä ravinteina ja kasvit sieltä näitä nappailee tuonne sisälleensä sitten veden mukana ja kuljettaa niitä omiin soluihinsa. Mutta nyt ajatellaan, että tämä on tätä ATP-hajoamistuotetta ja siitä tämä ATP-syntetaasi pystyy tekemään ehjää ATP:tä. No se tapa, millä ATP-syntetaasi tätä tekee, näkyy oikeastaan tästä edellisestä kuvasta. Tässä on tällainen ATP-syntetaasi vähän niin kuin vielä tarkemmalla suurennoksella. Se koostuu itse monesta tällaisesta pienemmästä, vähän niin kuin Lego-palikasta, pienemmistä osaproteiineista. Mutta olennaista on se, että ATP-syntetaasissa on tähän harmaalla merkitty kaulaosa, vähän niin kuin pullossa on kaula, ja sitten on tällainen leveämpi pesäosa, ja tämä ATP-syntetaasi on tuon kaulaosansa kohdalta kiinni tuossa sisäkalvossa, mutta tämä pesäosa pääsee pyörimään tuon kaulan ympäri. Ja nyt ATP-syntetaasissa tuon kaulan ja pesäosan rajalla on kaksi niin sanottua aktiivista keskusta. Kaksi sellaista paikkaa proteiinissa, jotka vastaa vähän niin kuin vaikka nitojan leukoja. Et se on just se kohta, jossa se proteiinin toiminta tapahtuu. Tai saksen terät on toinen hyvä esimerkki tämmöisestä aktiivisesta keskuksesta. Ja toiseen tällaiseen aktiiviseen keskukseen sopii ATP:n toinen hajoamistuote. Ja täällä vastakkaisella puolella olevaan aktiiviseen keskukseen sopii fosfaatti. Ja aina kun tämä ATP-syntetaasin pesäosa pyörii tuon kaulan varassa, niin nämä osaset puristuvat yhteen ehjäksi ATP-molekyyliksi. No, herää tietysti kysymys, että mikä tätä ATP:n pesäosaa pyörittää. Ja sitä pyörittää nyt sitten itse asiassa tämmöinen protonivoima. Kun tuonne tulee viherhiukkasen tai mitokondrion sisäkalvon lähelle vetyatomeita, niin tämä ensimmäinen elektronin siirtäjä pystyy varastamaan tältä vetyatomilta sen ainoan elektronin. Ja se tarjoilee sen vieressä olevalle elektronin siirtäjälle, joka heittää sen vieressä olevalle elektronin siirtäjälle ja se vielä neljännelle. Ja tältä neljänneltä se elektroni siirtyy tuonne viherhiukkasen tai mitokondrion sisäkalvon toiselle puolelle. Katsotaan kohta, miten se mitokondriossa, mikä se toinen puoli on ja mikä se viherhiukkasessa on. No kun näin käy tuolla sisäkalvolla, että elektronit joutuvat kalvon toiselle puolelle, niin tästä vetyatomista toinen puolikas, eli protoni, heitetäänkin tuon kalvon vastakkaiselle puolelle. Ja nythän meillä on sitten tilanne, jossa viherhiukkasen tai mitokondrion sisäkalvon toisella puolella on plusvarausta ja toisella puolella miinusta. Ja nämä varaukset vetää toisiaan puoleensa. Mutta tämä sisäkalvo on niin tiivis, että sieltä ei pääse mitään virtaamaan muualta kuin, että tämän ATP-syntetaasin lävitse voi tulla protoneita ja niitäkin vain yhteen suuntaan. Aina kun sieltä protoneita virtaa, ne saavat tämän ATP-syntetaasin pesäosan pyörimään ja silloin syntyy sitten tätä ehjää ATP:tä. Ja sen jälkeen, kun protonit on tämän hommansa hoitaneet, niin elektronit ja protonit kohtaavat ja syntyy jälleen ehjää vetyä.
Tämä on tällainen keskeisin energiatalouden oivallus, että meidän elimistössä ja kaikkien muidenkin eliöiden elimistössä on tällaisia pyörimisliikkeeseen perustuvia proteiineja, ATP-syntetaaseja. Ja se on perijuurin harvinainen ilmiö elävissä otuksissa, että joku asia perustuisi pyörimisliikkeeseen. Yleensä me aina läpytetään tai pöristään tai kytkytään. Äsken sanoin, että katsotaan vielä tuolta mitokondriosta ja viherhiukkasesta, että miten nämä nyt oikein meneekään, niin viherhiukkasessa asetelma on se, että tänne sisäkalvon pussukoiden sisälle tulee protoneita, H+, ja tähän stroomaan, perusnestetilaan, tulee elektroneita. Näin se virtaus siis tapahtuu täältä pussukan sisältä tähän perusstroomaan. Ja ATP-syntetaasia on tämä pussukan seinämä, tai noita elektroninsiirtäjiä ja ATP-syntetaaseja, ja tämä on täynnä. Ja kun katsotaan sitten mitokondriota, niin mitokondriossa puolestaan nuo protonit kertyy tänne ulko- ja sisäkalvon välitilaan, ja elektroneita tulee tänne sitten viherhiukkasen sisimpään. Eli protonit virtaa täältä ulkokalvon ja sisäkalvon välitilasta tänne ytimeen, ja silloin syntyy ehjää ATP:tä. Tämä on tämmöistä lyhyttä johdatusta tähän aiheeseen. No, nyt kun yritämme tätä aihetta piirittää, niin me katsotaan tällaisia pieniä osia ensin. Tuossa tuli tuo ATP:n tuotantotapa esille. Toinen semmoinen keskeinen peruskäsite, mikä liittyy sekä viherhiukkasen että mitokondrion toimintaan, on syklinen reaktiokulku. Ja siitä mä olen piirtänyt tämän näköisen kaavakuvan. Syklisissä reaktiokuluissa on sellainen perusidea, että pitäisi saada jostain tällaisesta lähtöaineesta, tästä kolmiomuotoisesta tässä esimerkiksi mukamassa, tehtyä jonkinlainen reaktiotuotos. Täällä tämmöinen ympyrä täällä oikealla. Ja kun me ihmiset tehdään vaikka tehtaita, niin meillähän on yleensä se tilanne, että sinne pannaan sisään jotain raaka-ainetta ja tehdään lopputuote ja sillä sipuli. Mutta elävissä soluissa yleensä pyritään siihen, että tämän varsinaisen reaktiotuotteen jälkeen huolehditaan siitä, että tämä kyseinen sama reaktio voidaan tehdä hetken päästä uudelleen. Ja tässä onkin nyt sellainen perustapa, että soluissa on yleensä joku semmoinen vähän isompi molekyyli, johon tämä lähtöaine hetkeksi kiinnitetään. Ja me voitaisiin ajatella, että se on tämmöinen vaikka vähän niin kuin kelkkamolekyyli, tai sitten höyläpenkki voisi olla ihan hyvä vertaus. Ja kun tämä sisäänotettava aine hetkeksi liitetään tuohon isompaan molekyyliin, niin sitä on kätevä siellä solussa sitten muokata. No, jotta se saadaan tähän tämmöiseen kelkkamolekyyliin kiinni, niin siinä kelkkamolekyylissä pitää olla ihan tarkka tietty rakenne, johon tämä sisäänotettava aine sopii. Ja nyt kun sitä muokataan tässä kelkkamolekyylissä, niin siitä saadaan lopputuote, mutta kelkkamolekyyli yleensä vähän sitten saa siipeensä. Ja nyt täytyykin solussa sitten uhrata vähän vaivaa siihen, että saadaan tämä kelkkamolekyyli ennallistettua. Mutta kun se saadaan taas entiselleen, niin sen jälkeen tämä reaktio on mahdollista tehdä uudelleen. Ja tämä on syklisten reaktiokulkujen perusmalli, että niissä ei voida tyytyväisenä jäädä hykertelemään sitä, että saatiinpas aikaiseksi se tuote, mitä haluttiin, vaan sitten solun pitää jatkaa sitä hommaa, että tehdään nyt uudelleen tuo kelkka. Miten tämä nyt meni? Ihan niin kuin nämä hyppis pikkasen hassusti nämä juttuni. No, meillä on nyt kuulkaas tässä aika mukavasti perusasioita kasassa. Yhden käsitteen mä vielä teille otan ennen kuin
päästään käsiksi itse tähän huipentumaan. Ja nyt tämä käsite on sitten sellainen, että kun mä olen piirtänyt tänne meidän verkkomateriaaliin aika tajuntaa räjäyttäviä kaavioita, niin ne ovat itse asiassa nyt sitten malleja, yksinkertaistuksia siitä, mitä tapahtuu. Ja siellä oikeasti on molekyylejä, joissa on kaikissa hiiliatomeista koostuva runko. Ja niiden molekyylien suuruusluokka on se asia, joka meitä kiinnostaa. Ja vähän niin kuin tuolla proteiinien maailmassa aminohapoissa, hiiliatomit aina kertoo sen molekyylin koko luokan. Sen sijaan vaikka vetyatomeiden tai happiatomeiden tarkasta sijainnista me ei olla kauhean kiinnostuneita. Ja niinpä nyt kun mä piirrän täällä tai esittelen kohta näitä laatikkomalleja, niin siellä on sellainen ajatus, että vaikkapa tällainen laatikko, jossa on 5 pallosta, mä en saanut näitä ihan keskelle tähän napsahtaa, mutta siis näiden pitäisi nyt olla tässä vaan pallosia tässä sisällä, niin oikeasti tämä molekyyli voi rakenteeltaan olla vaikka tämmöinen aika hurjan näköinen niin kuin tässä. Mutta olennaista on, että siinä molekyylissä on 5 hiiliatomia. 1 hiili, 2 hiili, 3 hiili, 4 hiili ja 5 hiili. Eli tämän molekyylin suuruusluokka on tämä hiiliatomeiden määrä. Ne muodostaa rungon. Ja tollainenkin molekyyli, niin me voidaan kätevästi kuitata tämmöisenä laatikkona, jossa on 5 palloa. No sitten tuolla seuraavissa kaavioissa niin on myöskin viherhiukkasen osalta sitten tämmöisiä mustia pieniä neliöitä. Ja nämä kuvaa sitten vielä sellaista itse asiassa elektronin siirtäjien tapaan toimivaa molekyyliä, joka osaa varsinaisesti tuota auringonvaloa saalistaa. Ja tämä molekyyli on nimeltään lehtivihreä, eli klorofyllimolekyyli. ATP-syntetaasi tuolla kaavioissa esiintyy tämän näköisenä symbolina ja sitten on noita elektronin siirtäjiä. Ne onkin jo meille tuttuja. Tuleeko näistä malleista, mitä tässä on näkyvissä, niin teille jotain kysyttävää? No sitten tuolla kaaviossa esiintyy vedynsiirtäjäentsyymeitä, joiden tehtävästä puhutaan sitten tarkemmin. Mut niitä on siellä 3 erilaista. On tämmöinen NAD ja FAD. 3 erilaista vedynsiirtäjää elektronin siirtäjien ohella. Veikkaisin, että näillä eväillä me tästä selvitään. Nyt ihan niin kuin siellä ala-asteen viitosluokalla katsotaan kasvin ja jonkun toisenvaraisen eliön vuorovaikutusta, niin meillä kanssa on tässä nyt sitten sama asia, että me kuljetetaan näitä pikkasen rinnakkain, näitä viherhiukkasen toimintaa eli yhteyttämistä ja mitokondrion toimintaa eli soluhengitystä. Ja näissä molemmissa reaktiokuluissa on samantyyliset vaiheet. Se on kauhean mukava näin oppimista ajatellen. Molemmista löytyy ATP-tuotanto. Yhteyttäminen alkaa ATP-tuotannolla. Ja kuten jo oikeastaan arvattiinkin, että kun soluhengityksen tavoitteena kerran on tuottaa ATP:tä proteiinien tarpeisiin, niin se varmaan se soluhengitys, eli mitokondrion toiminta, sitten loppuu tähän ATP-tuotantoon. Näin täällä käy. Ja sitten molemmissa reaktiokuluissa on syklinen reaktiovaihe. Ja yhteyttämisessä tämä tulee tuon ATP-tuotannon jälkeen tämä syklinen reaktiovaihe. Soluhengityksessä taas syklinen reaktiovaihe on ennen ATP-tuotantoa. Soluhengityksessä on tämän syklisen reaktiokulun lisäksi vielä sitten tämmöinen pieni esivaihe nimeltä glykolyysi. Mutta pääroolissa kuitenkin on aina tuo ATP-tuotanto ja syklinen reaktiokulku. Et samat vaiheet, mutta päinvastaisessa järjestyksessä.
No nyt mä ryhdyn sitten varsinaiseen luennon huipentumaan. Pitää vähän katsoa, että mitäs kello on. No meillä on tässä nyt sen verran varmaan aikaa, että saadaan tämä valmiiksi. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä kaavio on tunteisiin vetoava. Mutta siitä kyllä nyt sitten varmaan löytyy jo tuttuja asioita. Ja me aloitetaan nyt todellakin viherhiukkasen toiminnasta, eli yhteyttämisestä. Ja täällä ylhäällä näkyy se, että auringon säteilyenergia on tässä tietysti se keskeinen asia. Ja sitten täällä ensimmäisenä on elektronin siirto ketju, niin kuin tätä kutsutaan, neljä elektronin siirtäjää ja yksi ATP-syntetasi, jotka muodostaa tämmöisen aina yhden yksikön, joka pystyy tekemään ATP:tä. Mutta oikeasti se viherhiukkasen sisäkalvosto on ihan täynnä näitä tällaisia tuotantolinjoja. Että aina neljä elektronin siirtäjää ja sitten yksi ATP-syntetasi. Kasveissa eli viherhiukkasissa tämän ATP tuotantolinjan alussa on kuitenkin sitten varsinaisesti tuohon auringon energian sitomiseen kykeneviä proteiineja. Ja ne on niin sanottuja lehtivihreä molekyylejä, joita mä tähän olen näillä mustilla pikkuneliöillä nyt sitten kuvannut. Ja lehtivihreä molekyylit muodostaa parin 300 molekyylin antennimuodostelmia tuohon elektronin siirtäjien etupuolelle. Se antennimuodostelma on sellainen, että siinä yksi tällainen lehtivihreä molekyyli jää keskimmäiseksi, ja nämä ympärillä olevat pari 300 molekyyliä keskittää tätä auringon valoa sille keskellä olevalle lehtivihreä molekyylipoloiselle. No nyt sen lehtivihreä molekyylin keskellä on yksi magnesiumatomi, jota mä en ole tähän nyt piirtänyt. Mutta toi auringon säteilyenergia saa sen magnesiumatomin yhden elektronin virittymään. Se alkaa pörrätä hyvin kaukana siitä atomiytimestä tässä keskimmäisessä lehtivihreässä molekyylissä. Ja kaverit vaan posottaa lisää auringon energiaa siinä keskellä olevalle lehtivihreälle molekyylille. Ja silloin kun se elektroni oikein kaukana pörrää, niin toi vieressä oleva elektronin siirtäjä käyttää tilaisuutta hyväkseen ja varastaa sen tältä lehtivihreältä molekyyliltä sen yhden virittyneen elektronin. Ja nythän me jo tiedämmekin, että se joutuu tähän vähän niin kuin taskuvarkaiden ketjuun, että se elektroni onkin yhtäkkiä hyvin kaukana sieltä lehtivihreältä molekyylistä täällä viherhiukkasen sisäkalvon toisella puolella. No lehtivihreä molekyyli ja tilanne tietysti ottaa suuresti päähän, mutta se pistää vahingon kiertämään. Ja se ottaa vesimolekyylillä olevalta vetyatomilta tilalle uuden elektronin. No tätä vettähän tulee tietysti tuonne kasviin etupäässä maaperästä. Kasvi imee juurillaan vettä maaperästä, eli tästä ei ole sinänsä pulaa. Ja nyt tältä vetyatomilta, kun otetaan elektroni, niin käy samalla tavalla, että sekin joutuu tähän elektronin siirtoketjuun, kun sekin elektroni virittyy. Mutta vedellähän on toinenkin vetyatomi, kun se on kerran H2O. Ja siltäkin otetaan siltä toiselta vetyatomilta elektroni. No aina kun vedyltä otetaan elektroni, niin vedystä jää jäljelle protoni. Ja tuon protonin toi lehtivihreä molekyyli heittää sitten tuonne viherhiukkasen pussukan sisälle. Sen sisäkalvon pussukoiden, sinne sisäpuolellehan näitä kertyy. Ja kun vedestä on kaksi tällaista protonia otettu, niin silloin vedestä jää yksi happiatomi. Ja jos vesimolekyylejä on kaksi ja molemmat rikotaan, niin silloin siellä on sitten syntymässä jo yksi happimolekyyli, eli O2. Ja toihan sitten vapautuu ilmakehään meidän hengitettäväksi. No nyt tässä alkaa näkyä sellainen asetelma, että aina kun vettä tänne tulee, niin se vesi tässä hajoaa hapeksi, protoneiksi ja elektroneiksi. Ja sitten nämä protonithan virtaa ATP-syntetasin läpi ja tekee aina uutta ATP:tä.
Tämä kyseinen prosessi on nimeltänsä valoreaktio. Sen pitäisi oikeastaan sen sanan olla täällä sivussa oikealla, että tämä koko juttu tässä kuvan yläosassa on nimeltään valoreaktio. Ja nyt osaattekin sitten jo varmaan määritellä, että valoreaktio on sellainen reaktio, jossa auringonvalon avulla vesimolekyylit hajoaa hapeksi, protoneiksi ja elektroneiksi, ja siinä syntyy ATP:tä. No nyt mä pöpötän tämän lävitse, ja sitten te voitte mulle lähettää kysymyksiä myöhemmin sitten. Koitetaan saada tämä asiakokonaisuus hanskaan. Tilanne on se, että tässähän yhteyttämisessä ollaan auringon valoenergiaa sitomassa viime kädessä siis sokereiksi. Ja valoreaktiossa ei vielä sokereita syntynyt. Sokeri, jota täällä yleisimmin tuotetaan, on sellainen kuin glukoosi, eli rypälesokeri. Ja sen kemiallinen kaava on C6H12O6. No tosiaankin niin, hei, sokereissa on tällainen kaava kuin C6H12O6. Ja se tarkoittaa, että siellä pitäisi olla aina 6 hiiliatomia, 12 vetyatomia ja sitten 6 happiatomia. Ja asetelma on sellainen, että nämä vedyt ovat tässä sokerissa se varsinaisesti se käyttissi, jota me tarvitaan. Me toimitaan tuolla vetyvoimalla. Ja nyt kun ATP:tä saadaan tehtyä, niin täältä tulee näitä protoneita ja elektroneita, jotka yhtyvät vedyksi. Ja nämä vedyt todellakin seuraavaksi viedään tuonne sokeriin. Niistä tehdään sokeria. Mutta vety on kauhean kevyt kaasu. Se helposti karkaa ilmakehään, mutta täälläpä onkin täällä viherhiukkasissa tällaista vedyn siirtäjää, joka on oikeastaan vähän niin kuin vedyn nappaaja. Ja tällä vedyn nappaajalla on sitten tämmöinen nimi kuin NADP. Sen oikea nimi on nikotiinihappoamidiadeniinidinukleotidi. Ja niinpä tämä onkin vähän näppärämpi tapa kertoa, että vedynsiirtäjä on tässä näin, siis tämä NADP. Kun se saa vetyä haltuunsa, niin se merkitään NADPH. No sitten tuohon sokeriin tarvitaan hiiltä ja happea. Ja niitä sokeriin kasvi ottaa sitten ilmakehästä. Hiilidioksidissa on hiiltä ja happea. CO2 on hienoa tämmöistä niin kuin selvää raaka-ainetta sokeria. No nyt me tulemme sitten tähän sykliseen reaktiokulkuun täällä yhteyttämisessä. Ja niin kuin aikaisemmin todettiin, niin täältä tulee edelliseltä kierrokselta pikkasen siipensä saanut kelkkamolekyyli, johon tuo vihreä nuoli nyt tuossa osoittaa. Ja tämä kelkkamolekyyli saadaan kemiallisesti aktiiviseksi sillä tavalla, että sen molempiin päihin kiinnitetään fosfaattiryhmät. Kun meillä oli se esimerkki tuolla aikaisemmin siitä, mihin kaikkeen ATP:tä tarvitaan, niin tässä oli alimpana tämä esimerkki, että on 2 molekyyliä, jotka pitäisi saada kiinni toisiinsa, ja se tapahtuu sitten, että vähintään jompaakumpaan molekyyliin pannaan fosfaatti. Ja nyt tämä on juuri esimerkki siitä tässä yhteyttämisessä, tämä syklinen reaktiokulku, että tämä edelliseltä kierrokselta tuleva vähän siipensä saanut kelkka ennallistetaan sillä tavalla, että sen molempiin päihin pannaan fosfaatit. Ja tähän kuuluu 2 ATP-molekyyliä, koska toiseen päähän tulee toisesta ATP:stä se uloin fosfaatti ja toiseen päähän toisesta, ja silloin jää jäljelle sitten 2 hajonnutta ATP:tä, eli ADP:tä, tässä 2 ADP:tä. Nämähän jo oikeastaan menevät varmaan vähän innosta pihisten tuonne valoreaktioon odottamaan, että kohta päästään taas uudelleen ATP:ksi. Mutta nämä 2 fosfaattia täällä nyt on sitten tässä kelkkamolekyylin molemmissa päissä. No kun tämä on tällä tavalla kemiallisesti aktivoitu tämä molekyyli, niin nyt tämän toiseen päähän, tässä mun esimerkissä tänne vasempaan, saadaan hienosti liitettyä 1 hiiliatomi lisää täältä, tai 1 hiiliatomin verran tavaraa täältä ilmakehästä. Ja tuosta katkoviivan osoittamasta paikasta irtautuu silloin fosfaatti.
tuonne se menee valoreaktioon. Ja nyt tämä 1, 2, 3, 4, 5 hiilen mittainen kelkkamolekyyli niin on kasvanut yhdellä hiiliatomilla. Ja sitten tuohon ihan samaan vaiheeseen niin tämä vedyn siirtäjä istuttaa noita vetyatomeita sitten kanssa. No tästä reaktiokulku jatkuu sillä tavalla, että nyt tuolta vastakkaisesta päästä potkaistaan sivuun sitten vastaavasti yhden palikan verran tavaraa. Ja kun tuolla on tuo fosfaattiryhmä kerran, niin siitä saadaan yksi tämmöinen fosforyloitu, eli kemiallisesti aktiivinen peruspalikka. Ja jos näitä saadaan 6 kappaletta, ja niissä on jokaisessa fosfaattikin valmiina, niin nehän napsahtelee kivasti kiinni toisiinsa sillä tavalla, että syntyy tämmöinen 6 hiiliatomin mittainen valmis sokeri. Eli periaatteessa tämä pitää tämä syklinen reaktiokulku tuolla viherhiukkasessa tapahtua 6 kertaan, jotta saadaan yksi tämmöinen sokerimolekyyli syntymään. No, tuon sivulemppaamisen jälkeen niin meillä on sitten taas tämä tämmöinen siipensä saanut kelkkamolekyyli, joka pitää jälleen aktivoida noilla ATP-molekyyleillä tämmöiseen fosforyloituun kuntoon. Mutta niin se jatkuu sitten. Syklinen reaktio, kun aina odotetaan, että saadaan valoreaktiosta ATP:tä, vetyatomeita ja sitten ilmakehästä hiilidioksidia. Ja tämä on nimeltään pimeä reaktio, mikä on itse asiassa vähän huono nimi, koska tämä tapahtuu samanaikaisesti kuin tuo valoreaktiokin. Mutta se on saanut nimensä siitä, että tutkijat huomasivat, että ne osaa tehdä tämän myöskin koeputkessa, jos sinne koeputkeen vaan pistetään ATP:tä ja sitten näitä kyylejä. Kierto. No tuolla ei tietenkään viherhiukkasessa jouduta odottamaan, että tämä tehtäisiin 6 kertaan. Että tämmöinen pikkupalikka odottelisi siellä innokkaana, että nyt tehkää se 6 kertaan. Vaan tilanne on se, että kun viherhiukkasen rakennetta ajatellaan, niin siellä sisäkalvolla kaikki alla kuhisee tätä valoreaktiota ja jokaisen tällaisen pienen tylakoidikalvon lähellä täällä tapahtuu pimeä reaktiota. Joka puolella on kauhea kuhina käynnissä. Valoreaktiota ja pimeä reaktiota joka puolella. Täältä suorastaan niin kuin pursuaa oikein niin kuin kaikki alta noita valmiita yhden hiilen mittaisia peruspalikoita siihen sokeriin. Että ei siellä jouduta odottelemaan, että se tapahtuisi 6 kertaan tämä syklinen reaktiokulku, vaan sieltä ihan pursuaa näitä ja ne sitten viherhiukkanen osaa ketjuttaa valmiiksi sokeriksi. Tulisiko teille nyt tästä kysymistä? Miten Tuula sulla, niin miltä tämä vaikutti? No kiva juttu. Toivottavasti siitä semmoinen levollinen fiilis tulee. Mä olen tämän kyseisen kaavion piirtänyt sinne meidän kirjallisiin kurssimateriaaleihin 3 eri kertaan. Niissä on kaikissa kyse siis ihan tästä, mitä äsken selitin, mutta ne on pikkasen sitten aina ehkä, niissä on pieni näkökulma, painotusero, että lukekaa niitä, katsokaa kaikki ne kaaviot lävitse, mutta esimerkiksi tämä kuva on hyvin samantyylinen kuin tuo äskeinen, mutta täällä ehkä vähän selkeämmin vielä näkyy tämä, että täältä nämä fosfaatit tulee tuonne tuon päihin. Ja että miten täällä sitten näistä peruspalikoista näitä tulee 5 fosfaattia ja ne menee tuonne valoreaktioon. Ihan samantyylinen. Tässäkin on sitten siihen liittyen yksi pieni yksityiskohta, sitä mä en nyt tässä sinänsä, no mä voin senkin kyllä selittää.
Kun ajatellaan tuota sokeria, niin sokerin rakennekaava on C6H12O6. Ja sehän tarkoittaa, että siihen pitäisi tulla yhtä monta hiiliatomia ja happiatomia. Mutta kun hiilet ja hapet otetaan hiilidioksidista, niin hiilidioksidissa onkin aina happiatomeita kaksinkertainen määrä tuohon hiilen määrään verrattuna. Ja tämä on sitten sellainen asia, josta seuraa, että tällaisesta hiilidioksidimolekyylistä oikeasti kytketään tuonne kelkkamolekyyliin vain yksi hiili ja yksi happiatomi. Ja toi toinen happiatomi tästä hiilidioksidista lempataankin tuonne valoreaktion puolelle. Ja kun täältä tulee näitä vetyatomeita, niin niistä vetyatomeista osa poltetaan niin, että syntyykin tämmöistä uudisvettä. Et ihan kaikkia vetyatomeita ei täältä tarvitsekaan ottaa tuonne sokereihin vedynsiirtäjien välityksellä, vaan näistä syntyvistä vetyatomeista osa menee siihen, että täällä syntyy sitten uudisvettä. Ja varsinaisesti sokeriin meneekin sitten vaan hiilimonoksidi, eli CO. Ja näin me saadaan sitten nämä lukusuhteet pysymään, että vedynsiirtäjä tuo aina kaksi vetyatomia kerrallaan ja sitten hiilidioksidista tuleekin hiiltä ja happoja yhtä paljon. Melina tuossa kommentoi, että pitää katsoa toiseen kertaan ja kyllä teidän tosiaan pitääkin aika moneen kertaan tämä varmasti sitten katsoa. Mutta toivottavasti nyt tulisi hetkiseksi semmoinen olo, että te saatte tästä jonkun käsityksen. Kun tuossa aikaisemmin oli tuo kelkkamolekyyli, niin sen oikea nimi on tämmöinen kuin ribuloosibisfosfaatti. Ja tämä bisfosfaatti tarkoittaa, että sen molemmissa päissä on fosfaatti. Ja nyt toi monimutkaisen näköinen molekyyli, jota mä käytin aikaisemmin, kun mä puhuin laatikkomalleista, niin on sitten toi ribuloosibisfosfaatti, eli se on tämä kauhean näköinen molekyyli, niin sen toisessa päässä tuolla on fosfaattiryhmä, ja sen toisessakin päässä on fosfaattiryhmä. Tämmöinen on ribuloosibisfosfaatti, sitähän teidän ei tarvitse osata. No nyt me tässä käytiin hienosti lävitse yhteyttäminen, eli tämä vasen puoli tässä meidän tämmöisessä yksinkertaistetussa perusmallissa. Ja nyt seuraavaksi niin me katsomme, mitä tapahtuu mitokondrioissa, miten tuo soluhengitys oikein tapahtuu. Ja siinähän tilanne on se, että yhteyttämisessä tulleet sokerit, niistä tämä alkaa tämä hommeli. Ja sitten täällä soluhengityksessähän kulutetaan sitä happea, mitä ilmakehään kasvit meille tuottavat. Eli katsotaan, miten sokeri ja happi täällä nyt sitten meidän elimistössä oikein mitokondrioissa joutuu erilaisiin vaiheisiin. Ja tässäpä meillä sitten se. Täällä ylimmäisenä on nyt toi sokerimolekyyli. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hiiliatomia pitkä pötkö. Ja siinä on happea ja siinä on myöskin hiiltä sitten, mutta niitä happea ja vetyä. Ja niitä happia ja vetyatomeita tähän ei nyt ole merkitty näkyviin. Mutta toi 6 hiilen mittainen runko siinä näkyy. Ja ihan ensimmäiseksi tällainen sokeri pätkäistään tuolla meidän soluissamme 2 puolikkaaseen. Ne ovat siis 3 hiiliatomin mittaisia puolikkaita. Ja nyt näiden nimi on palorypälehappo. Toi palorypälehappo huonokuntoisella ihmisellä muuttuu maitohapoksi. Ja te tiedätte, että maitohappohan se kipeyttää pontevankin ihmisen lihakset. Mutta jos ihmisellä on hyvä hapenottokyky, niin sitten tämä palorypälehappo joutuu jatkokäsittelyyn. Ja ensimmäinen, mitä sille tehdään, näille kummallekin palorypälehappomolekyylille on, että niiden toisesta päästä potkaistaan sivuun 1 hiilidioksidimolekyyli, eli CO2. Kun toi tuolta lempataan sivuun, niin sieltä itse asiassa tipahtaa vähän niin kuin manulle illallinen 1 vetyatomi. Ja täällä
Soluhengityksessä on näitä vetyatomeita ihan odottamassa vedynsiirtäjäentsyymeitä, joista käytetään nimitystä natsi. NAD. Kuuluisa saksalainen vedynsiirtäjäentsyymi. No se asia, että täältä nimenomaan tällainen vähän niin kuin tippuu vetyatomeita, joita natsien on helppo ottaa haltuun, johtuu siitä, että tämän valorypälehapon, tämä on karboksyylihappo, eli sen toisessa päässä onkin COOH, eli karboksyyliryhmä, joka meillä oli esillä siellä geenien toiminnassa. Ja jos meillä on COO, niin sehän on CO2, ja sitten siinä karboksyyliryhmässä on vielä H, eli vety. Eli jos tuolta toisesta päästä heitetään kerran CO2, eli COO sivuun, niin sittenhän se karboksyyliryhmän vetyatomi sieltä todella tuleekin vedynsiirtäjä. Tämä on hauska yhteensattuma. Tämä on karboksyylihappo, tämä palorypälehappo. No jos se toisesta päästä lempataan hiilidioksidin sivuun, niin jäljelle jää kahden hiiliatomin mittainen pieni pötkylä. Ja tämän kahden hiiliatomin mittaisen pötkylän kylkeen kiinnittyy tuolla meidän soluissa sitten tuommoinen kuin koentsyymi A. Ja se merkitään näin. Mä en nyt ole vähin aikoihin tarkistanut, että mikä toi koentsyymi A on, mutta mulla on sellainen mielikuva, että se on joku B-ryhmän vitamiini. Mutta voi olla, että olen väärässä. No nyt tämä koentsyymi A on täällä sillä tavalla merkittävä, että se pystyy siirtämään tämän kahden hiiliatomin mittaisen pötkön tuonne mitokondrioiden sisälle. Ja tämä onkin jännä asia, että nyt tässä soluhengityksessä tämä alkuvaihe tapahtuu vielä mitokondrion ulkopuolella tuolla solun solulimassa. Ja koentsyymi A vie nämä kahden hiilen mittaiset pätkät mitokondrion sisään. Tämä alkuvaihe, jossa sokeri jaetaan kahteen puolikkaaseen, on nimeltään glykolyysi. Lyysis tarkoittaa hajoaminen. Ja nyt tämän oikeastaan pitäisi olla glukolyysi, koska tämä on glukoosi-niminen sokeri. Mutta jostain syystä se on glykolyysi. No näille molemmille palorypälehapoille tapahtuu tuo sama temppu, että hiilidioksidi potkaistaan sivuun ja sitten sieltä saadaan yksi vetyatomi. Ja nyt tässä kaavakuvassa näkyy, että nämä natsit, eli vetyatomit, niin riemuissaan vievät tätä vetysaalista mitokondrion sisäkalvolle tänne alas. Ja siellä mitokondrion sisäkalvollahan on elektronin siirtäjiä. Ja jos sinne viedään vetyatomi, niin se hajotetaan elektroneiksi ja protoneiksi. Ja protonivoimalla saadaan tehtyä ehjää ATPtä, koska kyllähän tuolla mitokondriossa varmaan on hajonnut ATPtä, kun meidän soluissa kamalasti proteiinit melskaa ja tekee erilaista työtä. No sitten kun se on se natsi sen vedyn vienyt sinne, niin sehän lähtee hakemaan uusia vetyatomeita sitten tietysti. Koentsyymi A siis vie kahden hiiliatomin mittaisen pötkön tuolta solulimasta mitokondrion sisälle. Ja siellä alkaa nyt syklinen reaktiovaihe. Se on nimeltään Krebsin kierto, mutta sillä on myös tällainen nimi kuin sitruunahappokierto. Ja se on saanut nimensä siitä, että täältä edelliseltä kierrokselta tuleva kelkkamolekyyli sisältää 4 hiiliatomia, nämä valkoiset palloset. Ja kun sen toiseen päähän koentsyymi A istuttaa noin 2 hiiliatomin, tai tuollaisen 2 hiiliatomin mittaisen lisäosan, niin tästä tulee 6 hiiliatomin mittainen molekyyli, ja tämä on nimeltään sitruunahappo. No, jos olette kemiaa yhtään lukeneet, niin tiedätte, että sitruunahappokin on karboksyylihappo. Eli tämänkin molekyylin toisessa päässä on karboksyyliryhmä, ja tietysti sieltäkin voidaan potkaista sivuun taas siitä karboksyylistä, eli COOH, siitä otetaan CO2, ja sitten se yksi vetyatomi taas saadaan sieltä natsille. Ja natsi vie vetyatomi jälleen tänne mitokondrion sisäkalvolle ATP-tuotantoa varten. Eli tästä sitruunahaposta sen toisesta päästä saatiin taas yksi hiiliatomi happiatomeineen lempattua sivuun.
Ja siksi sitruunahappo lyheni nyt 5 hiiliatomin mittaiseksi pötköksi. Nyt vielä tässäkin molekyylissä on tuolla toisessa päässä karboksyyliryhmä. Ja sieltä samalla periaatteella voidaan heittää sivuun hiilidioksidi ja jälleen yksi natsi tulee hyvin tyytyväiseksi. Eli jatkuvasti vetyatomeita saadaan sieltä sokerista, jossa vetyatomeita on peräti 12, että se on tosi hyvä tällainen vetyenergian lähde. Tästä eteenpäin, kun tuolta on nyt toi yhden hiiliatomin mittainen pötkö vielä vedetty pois, niin tämä on jo 4 hiiliatomin mittainen tämä molekyyli, mikä täällä on. Ja nythän tuo meidän kelkkamolekyylikin on 4 hiiliatomin mittainen. Muistakaa, että siellä on myös happi- ja vetyatomeita yhä edelleen. Ja nyt tästä eteenpäin siitä otetaankin vielä tässä reaktiokulussa ihan niin kuin tuollaisella niskapyllyotteella väkisin 2 vetyatomia ensin. Ja nyt täällä on tämmöinen vedynsiirtäjä kuin fatsi. Eli meillä on täällä natseja ja muita fatseja. Ei kun siis fatseja ja muita natseja täällä vedynsiirtäjinä. Ja sitten jos ihan tarkkoja ollaan, niin vielä tämän jälkeen siellä on yksi natsi, joka ottaa yhden vetyatomin. Ja nyt sekä fatsit että natsit vie tämänkin vetysaaliinsa tuonne sisäkalvolle, että ATPtä saadaan tehtyä. No nyt kun mä ajattelen sitten tätä teidän oppimisurakkaa, niin teidän on olennaista ymmärtää se, että tässä on tässä syklisessä reaktiokulussa se idea, että sieltä lempataan hiilidioksidia ulos ja otetaan vetyatomeita. Ja nämä vetyatomit on se varsinainen hyöty tässä. Et älkää yrittäkö kauheasti muistaa, että kuinka monta natsia ja kuinka monta fatsia tältä tulee, vaan ylipäänsä se, että on vedynsiirtäjiä, joiden tehtävä on ne vetyatomit ottaa haltuunsa. Ja sitten hiilidioksidi on vähän niin kuin haitta-aine, joka eikä mitenkään vähän niin kuin, vaan sehän on oikeasti haitta-aine, josta pitää päästä sitten mitokondrioiden eroon. Ja meidän verenkierrossaan tämä hiilidioksidi tulee keuhkoihin ja keuhkojen kautta me se poistetaan. No kun tämä on tämä sitruunahappokierto menty tällä tavalla lävitse, niin täällä on tämä 4 hiiliatominen kelkka jälleen sitten valmiina. Ja siihen toi koentsyymi A voi istuttaa seuraavalla kierroksella sitten toisen puolikkaan tuosta sokerista. Koentsyymi A käy täällä siis mitokondriossa viemässä saaliinsa, sitten se lähtee aina hakemaan uutta. No ihan tähän tämä ei vielä lopu tämäkään meidän älyllinen urakkamme, vaan kun täällä on täällä mitokondrion ryppyisellä sisäkaavolla tehty ATPtä, niin täällä jälleen A-halla syntyy uudelleen vetyatomeita. Ja nythän vety on herkästi palava aine. Ja jos joku palaa, niin siinä syntyy sitten lämpöä. Ja meidän elimistömme tasalämpöisyys perustuu sitten siihen, että nämä vetyatomit tuolla mitokondrioissa lopulta poltetaan. Ja jos meillä on 2 vetyatomia ja aina 1 happiatomi, niin silloin saadaan aina 1 vesimolekyyli syntyä. Eli aina vetyä polttamalla, kun vety yhtyy happeen, syntyy vettä ja siinä vapautuu sitten lämpöä. No tämä happihan tänne saadaan sitten kanssa meidän hengittämisemme kautta, eli me vedetään keuhkoihin happoja ilmakehästä. Ja kasvit ovat sen meille sinne valoreaktiossa sen hapen järkänneet. Ja verenpunasoluissa, hemoglobiinissa, se tonne meidän soluihimme päätyy, mutta on hyvä huomata, että siellä meidän soluissa se happi menee nimenomaan mitokondrioiden sisäkalvolle, jossa ATP-tuotannosta purruavat vetyatomit poltetaan. Ja tämä vesihän on totta kai hyödyksi, elimistö tarvitsee vettä, mutta se myöskin kelpaa sitten kivasti tarpeen tullen kasveillekin. Voi nimittäin olla, että tämä mitokondrio on tuolla kasvisolussa oleva mitokondria, kun kasveilla on sekä viherhiukkaset että mitokondriot. No kun nyt vähän katsotaan retrospektiona tätä mitokondrion toimintaa, niin täällä on siis, soluhengityksessä ensimmäisenä vaiheena glykolyysi, jossa sokeri hajoaa 2 puolikkaaksi.
koentsyymi aavie näistä puolikkaista toisesta jäävän kahden hiilen mittaisen pötkön sitruunahappokiertoon, jonka ideana on saada mahdollisimman paljon vetyatomeita tuosta kiertävästä kelkkamolekyylistä irti. Ja sitten tulee ATP-tuotantovaihe, joka huipentuu siihen, että vety poltetaan. Mutta nyt jos te tuolta oppikirjasta vain näitä asioita luette, niin te tulette huomaamaan, että tulee vähän sellainen olo, että puhutaankohan siellä ollenkaan samasta asiastakaan. Ja se johtuu siitä, että siellä kirjassa nämä asiat on yksinkertaistettu ihan hirmuisen pitkälle. Ja jos yksinkertaistetaan asia ennen kuin sitä asiaa on kunnolla ymmärretty, niin se johtaa siihen, että sitä asiaa ei voidakaan ymmärtää. Ja tämä on tärkeä pointti, että kun te sen ensin ymmärrätte, niin sen jälkeen te voitte tehdä siitä itsellenne sopivan yksinkertaistetun mallin. Mutta toisinpäin sitä ei voi tehdä. Et yksinkertaistuksen perusteella asiaa ei voi ymmärtää. Ja se on oppimisessa kyllä semmoinen kiva